Ja ottelun jälkeisessä haastattelussa täällä nyt Sapko Vilja Mäkinen. Aika upea taistelu, onnittelut voitosta tänään. Kerro hieman tämän päivän ottelusta ja ottelusarjasta ylipäätään. Kiitos. Nämä on ollut tiukkoja pelejä kaikki, tosi tiukka ottelusarja. Ja lyhykäisyydessä meillä oli yksi homma tulla tänne ja hakea voittoja. Siinä onnistuttiin. No niin, Yri, huomenna jatkuu Game 7. Onko se jotain, mitä jokainen jääkiekkoilija haaveilee uransa aikana? No, kyllä se varmaan on, että varmaan hieno peli tulee ja nämä on hienoja nämä kevään pelit, että taas lähdetään nauttiin tiistaina. Niin, tarvitsisi olla varmasti aivan ammuttuna täyteen. Toivotaan näin. Niin, eilen painoit, kattelin tuossa tilastoja, niin painoit 25 minsaa lähes ja tänään heti peli, oliko se niin, että yhden vuorokauden sisällä pelataan pari tällaista näin tiukkaa matsia, niin painaako yhtään jaloissa? Ei keväällä paina. Tätä varten ollaan pelattu ja reenattu talvi ja kesä, niin hyvin jaksaa. Selvä. Kiitoksia ja turvallista kotimatkaa. Kiitos. Jatketaan vielä Niklas Näpin kanssa täältä. Yli huomenna jatkuu. Just näin. Ei mitään, tiukka peli ja kiitos yleisölle, kun oli tullut mielimäärin katsomaan. Niin, sinusta on tämän kevään playareissa syntynyt oikein varsinainen voittomaalien tekijä. Kerro hieman omasta playerikevästä tähän asti. Ei mitään, nyt on onnistumiset tullut oikeaan aikaan, ettei siinä se ihmeellä. Okei, ainakin yksi peli kautta jäljellä, Game 7, Savonlinna, millä mielin? No mikä se hienompaa, tämä on kevät ja Game 7 ja nämä on tiukkoja vääntöjä, niin lähdetään sinne hakemaan neljäs kiinnitys. Selvä, se on selvä, kiitos. Kiitos. Tervetuloa Sapko-ottelun lehdistötilaisuuteen, molempien joukkueiden päävalmentajat on paikalla. Sapko tasotti otteluvoitot 3-3, joten sarja jatkuu. Vierasjoukkueen päävalmentaja Pasi Räsänen, kommentitila ottelusta. Joo, kyllä oli kotijoukkue valmistautunut erittäin huolella tähän peliin ja tuli eka erä ja siinä oltiin vähän purjeessa, mutta onneksi siitä selvittiin ja toinen erä oli jo vähän parempaa. Ja nämä on pienen marginaalin pelejä ja tällä kertaa pomppi meille ja homma jatkuu. Kiitos. Tutopäävalmentaja Miika Olma, tosiaan niin kuin kollega sanoi, homma jatkuu. Kommentitilan pelistä. No joo, eka erä. Siinä paikka naulata ja sen jälkeen kaksi tosi tiukkaa erää. Maalin peli jälleen. Mikäs sen hienompaa, 7 peli ja sitten katsotaan kumpi menee finaaliin. Ei mulla muuta. Palautuminen ja katsotaan kukaan niin kuin ennen viikonloppuja todettiin jo. Kiitos. Kiitoksia herroille. Tästä jatketaan. Hyvää kotimatkaa Pasille.